Dear Noblefit viewers and listeners, this is a shocking true story about how the most vulnerable people can fall into a cycle of illness that lasts for years or even decades and become the throwaways of society. And yet, they are not even believed, their documents are not read, and the serious cycle of illness just continues. This episode is journalist Arno Malin's first-hand account of getting lost in the labyrinth of the healthcare system. The pain began during the summer holidays. A sharp pain settled in the hip of an athletic high school boy, and he became an invalid in an instant. The doctor's reactions were equally paralyzing. They can't find anything wrong with him. Years of denial and going from one place to another began, and the pain just continued. Journalist Arno Malin's story describes a long struggle to find care and dignified treatment. Moi, mä oon Arno Malin, tietokirjailija ja toimittaja. Ja aina kun mä menen YouTubeen, niin mä alan katsoa Noblefittiä. Rakkaat ihmiset, toinen jakso kirjailija ja toimittaja, filosofian maisteri Arno Malinin kanssa, jonka kirja Mies, jota ei uskottu, avaa, sanotaanko, uudenlaisia hätkähdyttäviä ajatuksia siihen, minkälaista meidän terveydenhoito liian usein on. Koska kysymys on kuitenkin meidän elämästä ja terveydestä, niin siihen pitäisi tietenkin panostaa parhaalla mahdollisella tavalla. Sä olit vaikeasti sairas, mutta sä et saanut minkäänlaista kunnollista apua siihen, niin voitko kertoa, mitä alun perin tapahtui, mikä sulla oli ja mitä sitten tapahtui, kun sä lähestyit sitten suomalaista terveydenhuoltoa tässä asiassa? Joo, mä olin 17-vuotias ja olin kesälomalla, mä olin käynyt lukion ekan luokan ja kesälomalla sitten tuli lonkkiin kipu, joka voimistui ja ei lähtenyt hetkeksikään pois. Ja mulla muuttui ihan kävely hankalaksi ja mun piti lopettaa urheiluharrastus. Ja puoli vuotta myöhemmin sitten mä lopetin lukionkin, koska mä en enää päässyt sinne. Mulla oli todella voimakkaat kivut. Ja ongelma oli se, että kukaan ei uskonut mua. Mä kävin monta kertaa lääkärissä, siis eri lääkäreillä. Miksi sua ei uskottu? No se onkin hyvä kysymys. Siis ei ne vaan uskonut, että mulla on oikeasti niin kovat kivut. Että johtuu se nyt sitten siitä, että mä olin nuori ja nuorten aletetaan liioittelevan vai mistä, mutta ei vaan uskottu. Sanottiin, että ota Panadolia tai venyttele. Ja sitten kun mä sanoin, että venyttely vaan pahentaa tilannetta, niin ei vaan uskottu. Mun suhtauduttiin vähän niin kuin semmoiseen liioittelevaan pikkulapseen. Lopulta mä jouduin lopettaa siis sen lukionkin ja mä olin vaan kotona. Ja no psykiatrille mä sitten pääsin, koska mä tietysti oireilin henkisesti sitten tommosessa tilanteessa hyvin voimakkaasti. Mä olin kovasti masentunut. Ja mä en saanut niinku apua mistään. Ja vuosia myöhemmin sitten, itse asiassa taisi olla 6 vuotta myöhemmin, mä lopulta päädyin sellaiseen työkyvyn selvitykseen, että mä kävin röntgenissä ja... Se 6 vuotta, kun sulla oli koko ajan niitä kipuja. Kyllä, joo. Ja mä vaan koitin jotenkin elää ja samalla mä olin niin paljon kokenut semmoista niin kuin kipujen vähättelyä ja niille nauramista, että mä yritin elää silleen, että mä en tuo niitä kipuja esille. Mutta enhän mä oikein niin kuin pystynyt tekemään mitään. Ja lopulta työkkärin kautta, työvoimatoimiston kautta, niin mä pääsin tämmöiseen työkyvyn selvitykseen, että mä kävin röntgenissä ja isotoppikuvauksessa ja magneettikuvauksessa. Ja sitten sen jälkeen, kun niistä ei löytynyt mitään, niin lääkäri lopulta ohjasi mut psykiatrille ja psykologisiin tutkimuksiin. Ja musta tehtiin sitten semmoinen lausunto, jossa luki työkykyyn vaikuttavien diagnoosien kohdalla. Siis siellä oli sitten vain yksi diagnoosi ja siinä luki, että sekamuotoinen persoonallisuushäiriö. Eli kipujen takia menin tutkimuksiin ja lopputuloksena oli diagnoosi sekamuotoisesta persoonallisuushäiriöstä. Ja mua yritettiin pakottaa terapiaa ja mä sanoin, että ei mun mielenterveys ole ongelma, vaan ne kivut. Mutta sitten musta tuli niinku virallisesti hullu niiden kipujen takia. Ja jos mä sen jälkeen vielä valitin kipuja, niin mua pidettiin vaan harhasena tai ajateltiin, että mä huijaan. Että mä en saanut mitään apuani edelleenkään. Mun piti sitten vaan yrittää elää sillä lailla, että mä esitin
tervettä ja olin ihmisten ilmoilla, vaan silloin kun mä pystyin pitämään kaikki oireet piilossa. Mutta sehän on aivan äärettömän raskasta ja kauheita se semmoinen elämä, että mä olin aivan todella masentunut samalla ja yritin vaan jotenkin niin kuin keksiä jotain keinoja päästä elämässä edes jotenkin eteenpäin. Dear viewer, please remember to subscribe to the channel and like this and other episodes and recommend to friends. The more subscribers and likes, plus sharing of the episodes on social media, plus followers on social media channels and Noblefit pages on Facebook. The more and more widely we consider our viewers with various prizes, and you will get important and interesting episodes that will bring a lot of good to your life and to all of us. Tunnettu, mutta vaiettu tosiasia on se, että ravintoaineiden puutokset aiheuttaa erilaisia sairauksia. Ja meidän pitäisi saada niitä ja mieluummin tietenkin luonnonmukaisesti, koska on olemassa monenlaisia lääkkeitä ja myös lisäravinteita ja varsinkin nykyään jopa hyvänä pidettyihin luonnonmukaisesti alun perin markkinoituihin tuotteisiin on lisätty vaikka ja mitä. Ja jos ajatellaan, miten meidän järjestelmä toimii, niin kun me laitetaan jotain meidän suuhun, niin sehän käy meidän järjestelmän läpi ja sieltä pitäisi saada ne parhaimmat jutut siihen, että me voidaan hyvin. Ja että mitään sairauksia ei tule, niin meidän pitäisi saada riittävä määrä erilaisia vitamiineja ja antioksidantteja ja etc. Ja esimerkiksi reuma on tulehdusperäinen tauti, jos olen oikeana tauti itselleen kertoa. Ja niin siihen, kun muihinkin pystyy vaikuttamaan ennaltaehkäisevästi, ja jos olen ymmärtänyt oikein, niin myöskin vaikka ainakin tietyn asteiseen. Mä en ole lääkäri, mä en sano tästä sen enempää, eikä kannata vastuuta näistä sanomisista, mutta se, että monet sairaudet pystyy myöskin, niin kuin sanottu, niin ennaltaehkäisemään, mutta myös parantumaan. Varsinkin tulehdusperäiset sairaudet on sellaisia, koska se tulehdus johtuu siitä, että keho ei voi hyvin. Sinne on annettu vääriä aineita, joita tulee esimerkiksi lisäainepitoisen ja säilöntäainepitoisen ruoan kautta, jota marketit on pullollaan. Niin mä toivoisinkin tässä, että myös kauppiaat huomioisivat tämän asian ja entistä enemmän tuotaisiin niitä luomutuotteita ja nimenomaan puhtaita sellaisia, koska niissäkin on eroja. Miten sun tarina jatkuu tuosta eteenpäin ja mikä se tilanne on tällä hetkellä? No, mä pääsin kipuklinikalle sitten vuonna 2005, eli kärsittyäni 12 vuotta niistä kivuista. Ja se oli sitten ensimmäinen paikka, missä mun kipuja uskottiin. Ja mun tarina uskottiin täysin ja lääkäri sanoi, että hän on kuullut valitettavasti tällaisia tarinoita enemmänkin. Ja sitten mä aloin saamaan kipulääkkeitä, siis ensimmäistä kertaa toimivia kipulääkkeitä. No sitten se homma meni kyllä ihan överiksi, että en sitten 12 vuoteen mä en saanut mitään apua mun kipuihin. Sitten yhtäkkiä mä sainkin vahvoja kipulääkkeitä niin paljon kuin vaan käytännössä pyysin. Ja myös bentsoja käytin ahdistukseen ja nukahtamislääkkeitä nukkumiseen siinä vaiheessa. Bensot on todella vaarallisia. Kyllä on opioiditkin, että niitä mä käytin sitten kipuun ja varsinkin ne yhdessä sitten on aikamoinen kombo. Ja sitten kun siihen mukaan tuli vielä lyriika puustaamaan sitä kaikkea, niin mun pää oli jo aivan sekaisin. Ja mullahan meni jotain 7 vuotta sitten ihan semmoisessa totaalisessa lääkesumussa. Mutta 2009 sitten, eli olenko mä 16 vuotta kärsinyt kivuista, niin sitten multa löytyi pitkälle edennyt selkärankareuma. Ja se selitti niin kuin siinä vaiheessa sitten kaikki kivut. Joka olisi voitu siinä vaiheessa, kun se oireet tuli, jos olisi saanut oikeaa apua, niin se ei olisi pitkälle edennyt, vaan sitä olisi voitu varmasti hoitaa ja ehkä parantaakin jo alun perin. Kyllä siis paljon olisi pystytty tekemään siinä alkuvaiheessa. Ja tähän liittyy vielä semmoinen, että vuonna 1999 mä kävin magneettikuvissa ja lääkäri totesi, että näiden kuvien perusteella sussa ei ole mitään vikaa. 10 vuotta myöhemmin mä näytin ne samat kuvat reumalääkärille ja hän sanoi, että kyllähän näistä olisi pitänyt huomata, että jotain on pielessä. Mutta just niiden magneettikuvien takia, kun niistä ei löytynyt mitään, niin mut ohjattiin psykiatrille ja lopulta leimattiin hulluksi. Vaikka niin kuin reumalääkärin mukaan niistä
kuvista olisi pitänyt huomata, että musta on fyysistä vikaa. Ja tämmöistä on tapahtunut. Mä oon kuullut monilta eri tahoilta, että on viety jopa mielisairaalaan ihan terveitä ihmisiä pakolla viety sinne, kun ne on uskaltaneet sanoa jotain eriäviä mielipiteitä itsensä liittyvän hoidon suhteen. Ja se, että niin kun meidän omassakin suvussa on ihmisiä, jotka on lääkitty tilalle niin, että on henki lähtenyt. Ihmisiä lääkitään käsittämättömällä määrällä lääkkeitä, jotka on synteettisiä, ja se sanakin sanoo jo sen, että se ei ole luonnonmukainen ja sen ei pitäisi kuulua meidän kehoon. Totta kai on olemassa joitain tilanteita, jossa tarvitaan joitain lääkkeitä ja lääkäreiden korkea koulutus, jos se käytettäisiin ja käännettäisiin hyvään eikä vedettäisi niin kuin tällaisia asioita niin kuin sun kohdalla, että sua ei uskota ja sit sä joudut kärsimään noin pitkän aikaa täysin turhan takia. Ja semmoisia ihmisiä on satoja tuhansia pelkästään Suomessa. Samassa tilanteessa olevia, joille annetaan väärää diagnoosia tai ei kunnon diagnoosia ainakaan ja määrätään hyvin helpolla tuntemattomille ihmisille, kun sulla on 15-20 minuutin lääkäriaika. Sä menet sinne, sua ei tunne kukaan niistä, tai se lääkäri ei tunne sua. Silti sulle voidaan määrätä jotain vahvoja kipulääkkeitä, reseptilääkkeitä, ja joilla yleensä on myöskin vakavia sivuvaikutuksia. Ja mä väitän, että näiden kautta mun äitini elämä tuhottiin. Kun mun isä sairastui aikoinaan, niin äiti rupesi käyttämään unilääkkeitä vuosikymmeniä. Oli riippuen tilanteesta 3-5 eri unilääkettä samanaikaisesti. Vahvoja kolmiolääkkeitä. Unilääke ei koskaan ole ratkaisu. Ei ikinä. Siihen unen ja sen saamiseksi ja sen laadun parantamiseksi löytyy terveisiä keinoja, jotka on aina parempia. Se voi jos joku käyttää unilääkkeitä, niin totta kai se kestää oman aikansa sitten, kun ne lopettaa, että saa sen rytmin kuntoon. Mutta sen saa kyllä. Ja on omakohtaista kokemusta. Mutta se, että niin kun mun äidin kohdalla se oli niin, että hän söi vuosikymmeniä niitä myrkyllisiä unilääkkeitä, jotka oikeasti sisältää, tutkikaa tuoteselosteita, jos ette usko, sieltä löytyy kyllä sitten selvitystä. Niin äiti sai lopulta aivoinfarktin, joutui 14,5 vuodeksi dementiakotiin, menetti ymmärryksensä ja puhekykynsä, eli siellä semmoista helvetillistä elämää. Se kaikki olisi ollut vältettävissä, jos mä olisin tiennyt asioista silloin enemmän. Mä en syytä itseäni tietenkään tästä, mutta se, että tässä järjestelmässä, mitä tässä tapahtuu, että kukaan ei seurannut sitä, että äidille annettiin vuosikymmeniä niin paljon erilaisia näitä lääkkeitä. Ja sulle tehtiin se sama asia. Miten sä pääsit siitä eroon? Mä en oikein täysin tiedä itsekään, miten mä niistä kaikista lääkkeistä lopulta pääsin eroon. Että se oli vuosien prosessi. Siihen liittyy lukemattomia seinään lopettamisia ja repsahtamisia. Ja siis se oli sellaista aivan ihme rämpimistä se elämä silloin. Ja monesti pelkäsin, että mä en päässyt näistä ollenkaan irti. Mutta muutaman vuoden jatkuvalla yrittämisellä niin se lopulta onnistui. Ihme kyllä. Ja kysyit tuossa aikaisemmin, että miten mä voin nyt. Nythän mä voin hyvin. Säkin oot nähnyt, miten mä kävelen täällä. Ihan niin kuin normaali ihminen. Että varmaan on aika vaikea, kun sitä näkee, niin uskoa, että mä oon ollut ajoittain ihan liikuntakyvytön. Ja 20 vuotta mä kärsin todella vaikeista kivuista ja niin kun tein kaikkeni pitääkseni niitä piilossa, koska ne jotenkin hävetti ja välillä sitten olin ihan kyvytön lähteä kotoa pois. Silloin vaan pysyin kotona ja lepäsin niin kauan, kunnes olo alkoi helpottaa. Mutta nyt mä voin todella hyvin. Mä oon paremmassa fyysisessä ja henkisessä kunnossa kuin koskaan aikuisena ja mä oon pystynyt jättämään lähes kaikki lääkkeet, tai siis säännöllistä mitään lääkitystä mulla ei ollenkaan enää. Ja mä oon pystynyt kohottaa kuntoa tässä vuosia on niin kuin sinnikkäästi yrittänyt vaan kohottaa kestävyyttä ja voimaa ja se on sitten tuottanut tulosta ja mä pystyn nykyään elämään
aika normaalia elämää. Toki kaikenlaisia kiputiloja on ja mun täytyy varoa monia asioita, mitä terveiden ihmisten ei tarvitse varoa, mutta siis nyt on tilanne hyvä. Mutta mitä sitten sai aikaan ton muutoksen, niin se onkin kerrottavaa. Eli kun mä olin 20 vuotta kärsinyt kivuista. 20 vuotta? Kyllä, 20 vuotta. Ja sitten mä päätin hakea työkyvyttömyyseläkettä niiden jalkakipujen takia. Ja siis kun mun elämähän oli ollut pitkälti semmoista tukien varassa elämistä ja rahojen repimistä milloin mistäkin, jatkuvaa semmoista niin kuin taistelua selviytymisestä. Ja sitten mä ajattelin, että mä oon niin huonossa kunnossa ollut jo 20 vuotta, että minulle jos kenelle kuuluu työkyvyttömyyseläke. Ja hain sitten tosiaan... Ja veikkaan, että et saanut. Niin, aivan. Hain siis nimenomaan selkärankareuman aiheuttamien jalkakipujen takia. Ja mukana oli lääkärin lausunto, jossa hän kävi läpi koko mun 20-vuotisen kipuhistoria ja teki arvion nykytilasta ja sanoi, että invalidisoivia jalkakipuja on ollut tosiaan se 20 vuotta. Niin mun eläkehakemus hylättiin muun muassa sillä perusteella, ettei mulla ole koskaan todettu alarajaoireita. Kun mä ton perustelun luin, mä tajusin, ettei Kelassa oltu edes luettu sitä mun hakemusta. Siellä ei edes tiedetty, minkä takia mä hain eläkettä. Ja sitten mä päätin valittaa, mutta ensin mä halusin puhelimeen ne ihmiset, jotka oli vastuussa tästä päätöksestä. Ja sitä vastuussa aina ratkaisija ja lääkäri, Kelan oma asiantuntijalääkäri. Mä sain sen ratkaisijan puhelimeen ja hän myönsi, että ei hän ole sitä mun hakemusta lukenut. Selitteli sellaista, että hänen tehtävä on kerätä se hakemus ja toimittaa lääkärille ja lääkäri tekee päätöksen. Sitten hän siinä puhelun aikana ensimmäisen kerran luki sen mun hakemuksen ja oli aivan kauhuissaan. Ja sanoi, että sun tilannehan on aivan toivoton, että toivottavasti tämä päätös kumotaan ja sä saat eläkkeen. Mutta hän ei sitä kumoamista voinut enää tehdä. No Miksi ei voinut? Hänellä ei ollut siihen valtuuksia. Päätös oli jo tehty. Sitä ei voinut enää kumota. Entäs se lääkäri, joka oli... Ei sekään pystynyt. Päätös kun oli tehty, niin se oli tehty. Mutta jos se on tehty väärin perustein, eikö kukaan edes lukenut sitä? Niin. Kela on semmoinen. Kela saa tehdä niin. Joo, mä yritin sitten saada sen asiantuntijalääkärin myös puhelimeen. Mutta mulle selvisi, että niitä asiantuntijalääkäreitä ei voi saada puhelimeen. Ainoastaan voi saada johtavan asiantuntijalääkärin puhelimeen. Mä sitten puhuin hänen kanssa puhelimessa ja hän vaan kehotti mua valittamaan. Mä sitten tein valituksen. Ja siihen tuli lisää lääkärin lausuntoja, joissa kerrottiin mun jalkakivuista ja että miten niitä on hoidettu. Ja Kela hylkäsi sen valituksen sillä perusteella, että mä en ollut toimittanut mitään uutta tietoa sinne. Eli Kelan mukaan mulla ei vieläkään ollut todettu alarajaoireita. Ja siinä vaiheessa mä aloin sitten olemaan jo aivan niin kuin itsemurhan partaalla. Mä olin täysin menettänyt uskoni yhteiskuntaa. Ja mä tiesin, että mitä tahansa mä lähetän sinne Kelaan, niin kukaan ei lue. Ja sitten kun mä kävin Kelan toimipisteessä kertomassa tilanteesta ja kysymässä, että mitä mä voin nyt tehdä, niin mua ei uskottu. Mulle sanoi virkailija vaan, että ei tommoinen tilanne ole mahdollinen. Meillä luetaan aina kaikki. Mutta sitten tässä kävi sitten onnenpotku. Nimittäin mä olin alkanut nauhoittaa tai tallentaa puheluita sinne Kelaan. Mä olin jo saanut tallennettua sen, miten se asian ratkaisija myönsi, että hän ei ollut lukenut sitä hakemusta. Ja nyt kun mä aloin selvittää, että kuka oli toiminut asiantuntijalääkärinä sen mun valituksen kanssa, niin selvisi, että se olikin tämä johtava lääkäri. Ja hänen kanssa oli mahdollista päästä puhumaan puhelimessa. Joten mä sitten jätin hänelle soittopyynnön ja aloin puhua hänen kanssa. Ja puhelun aikana selvisi, että hän ei tiennyt, minkä takia mä hain eläkettä. Ja hän ei ollut edes lukenut sitä mun valitusta. Millä perusteella sitä hylättiin, jos kerran ei ole luettu edes koko hakemusta? No siis se perustelu oli se, että mä en ole toimittanut mitään uutta tietoa. Sama juttu kuin Suomen oikeusjärjestelmässä on, että siellä syyttömät tuomitaan ja syylliset voi olla jopa todistajina vastapuolella. Ja tuomarit haluaa vain päästä kotiin nopeasti sieltä, eikä ajattele minkälaisia vaikutuksia ne tekee sitten niille ihmisille, jotka syyttömänä tuomitaan. Tämä on ihan käsittämätöntä. Kyllä, ja tässä on kohteena aina sairaat ja heikot ihmiset. Ne joutuu tällaiseen rumpaan. Monella ei ole voimia taistella oikeuksensa puolesta niin kuin minulla oli. Mutta joo, mä sain sitten... Anteeksi, mä keskeytän vielä. Ja sama on oikeusjärjestelmässä, koska ihminen, joka on joutunut syyttömänä syytetyksi, niin ei silläkään hirveästi ole voimia, jos on monta asiaa samanaikaisesti pukkaa päälle, eikä ole rahaa tai kontakteja tai kumpaakaan niistä, miten sen asian voi hoitaa. Niinpä. Niin se on sama juttu. Siinäkin on taas heikossa asemassa oleva ihminen, jota systeemi kyykyttää. Vaikka tämä pitäisi olla länsimainen hyvinvointivaltio, ja me ollaan Suomessa, mitä tämä on muualla.
Niin, aivan. Hyvä kysymys. Mutta joo, mä sain tosiaan sitten tallennettua sen, miten hän myönsi, että hän ei tiedä yhtään, miksi mä oon edes hakenut eläkettä. Ja sitten mulla kävi taas onnenpotku. Nimittäin mä olin tehnyt Facebookiin päivityksiä tästä mun prosessista. Ja yksi mun kaveri sattui olemaan Kansan-uutisissa toimittajana ja hän kiinnostui tästä. Hän tuli mun luokse, haastatteli mua, kävi läpi kaikki dokumentit ja kuunteli tallenteet ja teki sitten 3 sivun jutun Kansan-uutisiin. Ja se herätti netissä paljon huomiota. Ihmiset päivittelivät, että miten tällaista voi tapahtua Suomessa. Kela ja tämä Kelan asiantuntijalääkäri sai paljon negatiivista mainetta. Ja sitten kävi silleen, että psykiatri diagnosoi mulla vakavan masennustilan, koska mä olin aivan itsemurhan partaalla. Mä olin kertonut psykiatrille, että tämä tilanne kun on tämä, että mä en tule saamaan ikinä edes mitään toimeentulotukea ja mä oon todella sairas ja kipeä ja kivuissa ja mun elämä on tätä ja mä en tule saamaan enää mitään tukea mistä, että toimeentulotukeakin leikataan 20%. Niin hän diagnosoi mulla vakavan masennustilan. Ja sitten kun tieto tästä meni Kelaan, niin mulle tuli sieltä yhtäkkiä kirje, että sinulle on myönnetty eläke masennustilan takia. Eli Kela myönsi mulle eläkkeen masennustilan takia, jonka se oli itse aiheuttanut. Ihan käsittämätöntä. Eli tämä yhteiskunnan aiheuttama trendisairaus, masennus, on suurempi vakuuttamaan Kelan virkailijat kuin se, että sulla on selkärankareuma. Kyllä joo, ja että siitä selkärankareumasta on dokumenttia pari vuosikymmenen ajalta. Niin Mikä sun tilanne tällä hetkellä sen suhteen on? oikein hyvä. Siis selkärankareuma on semmoisessa sellaisessa tilanteessa, että se on stabiili. Se ei ole pitkään aikaa mennyt pahemmaksi. Mä pärjään sen kanssa. Mä osaan tietyt tavat liikkua, osaan varoa tiettyjä asioita, että mä ärsytä selkää tai ettei jalkoihin tule kipuja. Siis kiputiloja toki on, mutta mä pystyn elämään aika normaalia elämää niiden kanssa. Että hyvä on nyt kyllä tilanne, että ei ole mennyt pahempaan päin tässä pitkään aikaa. Sen verran sanon tästä, vaikka en myöskään tästä vastuuta ota, niin mä tiedän monia ihmisiä, jotka on parantuneet erittäin vaikeista sairauksista, myöskin reumoista ja muista, muuttamalla ruokavalionsa puhtaaseen luomuun sen takia, että silloin ne tulehdustilat paranee ja se kestää noin minimissään 3 kuukautta ennen kuin keho siihen reagoi kunnolla. Mä tiedän siis tällaisia ihmisiä, eli se on siis totta, mutta mä en tietenkään voi kehottaa, kun ei tiedä, jokaisella on se yksilöllinen tilanne, kuinka paha se on ja mä en ole lääkäri, mä en osaa sanoa niistä asioista, mutta varmasti asia, mitä kannattaa miettiä ja kokeilla. Ei siinä ainakaan mitään menetä. Ei ole, mutta tilanteet on erilaisia. Että esimerkiksi mun elimistössä on tapahtunut jo fyysisiä muutoksia, että mulla on jo lantioluusta semmoiset SI-nivelet luutunut umpeen, että se sitten aiheuttaa omat ongelmansa. Sitä ei voi enää muuttaa. Mutta vielä tästä mun Kela-seikkailusta siis. Mä oon tuon kirjan myötä saanut valtavasti yhteydenottoja ihmisiltä, jotka kertoo, että heillä on samanlaisia kokemuksia. Heidän hakemuksia ja dokumentteja ei ole luettu Kelassa. Ja sitten hassuinta on se, että parikin ihmistä on kertonut mulle, että hekin on hakenut eläkettä todella vakavien fyysisten sairauksien takia, eikä se ole mennyt läpi. Mutta sitten kun heille on annettu masennusdiagnoosi, niin he onkin päässyt eläkkeelle sen takia. Uskomatonta. Kyllä. Siis tätä tapahtuu paljon. Kaiken sen palautteen perusteella, mitä mä oon saanut, niin mä en ole yksin näiden kokemusten kanssa. Näitä tapahtuu Suomessa paljon. Haluaisitko sanoa vielä, kun ikävä kyllä tämä on tämmöinen lyhyempi jakso aikataulujen takia, niin haluaisitko sanoa tähän loppuun vielä jonkun yhteenvedon? Kannattaa tutustua hänen kirjaansa, koska sulla on todella paljon kohtalotovereita, ikävä kyllä. Ja pitäisi kaikkien teidän nousta väkivallattomasti barrikaadeille ajasta omaa asiaa, koska elämä on elämisen arvoista.
Joo, haluan sanoa kaikille kohtalotovereille ja kaikille ihmisille, joilla on läheisinä sairaita tai vähäosaisia ihmisiä, jotka joutuu taistelemaan lääkäreiden ja virastojen, kuten Kelan kanssa. No ensinnäkin tietysti suosittelen, että luette mun kirjan, koska se antaa vertaistukea, se on antanut monelle voimia ja se antaa ehkä myös neuvoja siihen, että miten pärjätä erilaisissa vaikeissa tilanteissa ja mistä hakee apua. Mutta siis ihmiset kuvittelee, että Suomen hyvinvointiyhteiskunta on sellainen, että täällä apua saa jokainen, joka on valmis sitä ottaa vastaan. Se ei ole totta. Älkää uskoko sitä. Ja kun näette epäkohtia, niin puuttukaa niihin. Ja varsinkin kun kohtaatte tai teillä on läheisiä, jotka joutuu taistelemaan näitä samoja taisteluita kuin minäkin olen tehnyt, tehkää kaikkenne, että siitä tulisi julkista. Ja että ne viranomaiset joutuisi vastuuseen, koska asiat ei muutu niin pitkään, kun kaikki tämä pysyy piilossa. Asioiden täytyy nousta julkisuuteen. Monesti se on vaikeaa saada niitä asioita julki, saada itsensä kuunnelluksi, mutta yrittäkää edes. Muuten asiat ei koskaan muutu Suomessa. Rakkaat ystävät, meille on valehdeltu jälleen kerran. Näitä on monia muitakin asioita. Älkää, please, uskoko kaikkea, mitä valtamediassa kirjoitetaan, kaikella rakkaudella valtamedian edustajia kohtaan, jossa on loputon määrä tosi hyvää porukkaa. Älkää uskoko kaikkea, mitä päättäjät tai viranomaiset sanoo, kaikella rakkaudella myös teitä kohtaan, kun sielläkin on loputtomasti hyvää porukkaa. Keskittäkää ne jutut siellä ihmisyyteen ja inhimillisyyteen, koska mikään muu ei voi olla oikein. Ja pitäkää huolta itsestänne ja toisistanne ja omasta terveydestä ja tutustukaa tähän näin. Vertaistukea, niin kuin sanottu. Tuhannesti kiitoksia Arno Malin. Kiitos. Ja tuhannesti kiitoksia teille, rakkaat katsojat. Rakkautta keihin ja sydäntä peliin ja terveyttä. Forever. Itse kullekin. Parhaalla mahdollisella tavalla. Ja luonnonmukaisuus, muistakaa, tutustukaa. Se on aina parempi. Niin meidän esi-isätkin ovat itsemme hoitaneet ilman mitään ihmesynteettisiä lääkkeitä tai viranomaisten päätöksiä. Palataan asiaan. Kiitoksia. Rakkaat ihmiset, mitä se voisi vaikuttaakaan tähän maahan ja meidän kaikkien elämään, jos me ajateltaisiin positiivisemmin. Yleensäkin, jos se olisi semmoinen perustavaa laatua oleva ajatus meidän sydämessä ja aivoissa, että ensimmäisenä kun tulee jotain ajatuksia päähän, ne ei olisikaan negatiivisia, vaan nähdään mahdollisuuksia ja toimitaan positiivisesti, että me voidaan saavuttaa hyviä asioita meidän elämään. Mitä tapahtuisi silloin, jos vaikka 0,5% tämän sarjan katsojista voisi muuttaa asennettaan positiivisemmaksi, niin kuinka hyvää se tekisi heidän omaan elämäänsä ja heidän läheistensä elämään, ja mitä se voisi vaikuttaa ihan koko meidän kansaan. Koska hyvä tuo lisää hyvää, niin mennään sillä eteenpäin. Katsotaan, mitä tämä sarja voi antaa omalla pienellä panoksellaan siihen. Tervetuloa mukaan.